Varensburmelit, olen siirtynyt Kärkkäiseltä tänne perkele Piltemaan. Onks mä Piltemässä vai missä mä oon? Täältä löytää nyt työkaluosasto. Elintarvitustyökalu. Mitä ihme? Siinä ei siinä ole digitaalinen kierroslukumittari. En ole ikinä käynyt täällä, en tiedä mistään mitään. Jalkinpesuharjoja, olisi jätelyastioita ja bensakannua halvalla muuten. Et kyllä löytynyt. Kume ei ole, mutta ei mun pyörään sopivia. Täällä on työkkejä, kun täällä on rengaspainen mittareita. No, tässä on kyllä jotain työkalua, mutta kun se T-kaha on vähän, niin se multa puuttuu, kun pojan perkeleet sen hävittivät, jumalauta. Kun ne pimeästäkin remonttiin, niin sinne jäi työkalut jonnekin pihalle. Kuumaliima pistoli, spreimaali, ei tossa ole käsityökaluja. Missä vitussa? Mä oon kyllä aika helvetillisiä, kun tuolla menee näyttää, että menee sellaiseen niinku WC-puolen tavarana. Huumalimpistooli ei oo kallis, mutta onneksi just hommasin, eikä sekä ollu sen kalliimpi. Räpellyslaikkoja, santapapereita, tuon rälkän jutskia, smyykkeleitä. Siinä on se 16-99, tuollaan pieni näppärä toi ruuvipäänkin. Siis pieniä ruoja vääntelee johonkin muoviin. Piltemän laadukkaat. Mähän ostin Piltemän rälläkän, mä otin sen nettikaupasta. Nyt täällä on kyllä ruuvimäessä. Nyt täytyisi löytää sitten jo pikkuhiljaa niinku sellainen D-kahva väännin. Tuossa on D-kahvoja kuusiokololle. Mutta sellainen, missä olisi 10 millin pää, että saa boatian satulan hyvin irti. Että sun pitkiä pihtejä, leikkureita, tonkeja, vitukivan näköisiä, ei tarvetta. Siinä olisi kyllä helvetin hyvä tuo lukkorengassarja. Laserpumppu. Täällä on tääkin puoli. Ei täällä ole kuin rullamittaa vatupassia. Muovista työntömittaa ja harppia. Vatupassia. Ei täällä nää työkalut ollutkaan niin helvetin paljon ollut, mitä mä luulin. Jos tekee tässä on, eikä tässä kybämillinen jutskaa ole. Jutskaa. Jaha. Vasu, toimisto ja tekniikka. TV Jonelle olisi pitänyt vie 2,6 mm blugia. Renkaita, autoilu MP. Nämä on enskarenkaita. Vittu se, kun päähän täällä menee sekaisin, kun pyörii. Tästä meni, olisiko tässä mitään vituja noin maaleja? Parannusmaali. Olisiko tässä mitään metallihohtoja? Tai siis kändiä.